Poika saunoo. Yeah.
kohis. Hallitun Toomas Petri on hevonis. Otan hörppyyn Virvi Timo. Eiks tällä hetki voisi olla osaaminen ja kuulemme sinne vai? Ja missä mä oon? Mä oon kännissä, missä mä oon? Tuolla Veritas-stadionilla ja pojat saapuvat myös sinne, niin saapuu kundikin. Ja sitten vielä myöhemmin yöjatkot muistaakseni ovat Apollossa, eikö näin ollutkin? Kundeilla on pitkä ilta, mutta vielä ne jaksaa tässä yhden biisin pailata, eikö näin? Eihän tää mikä yksi viikko sinne tänne, ei sitä tarvitse muistaa. Yksi biisi ja se lähtee tuolta. Sitten pitää jo rauhoittua. Hellurei, hellurei, päätö on hurja.
leijonat tulee vielä myöhemminkin sitten lavalle, että säästäkää niin sanotusti digitaalikameraanne. Nyt ne päästetään vähän aikaa kuitenkin. Jussi,